No niin, otetaanko pienet makupalat? Käytiin lenkillä, niin nyt on kiva ottaa pikku makupala, eiks niin? No niin. Fiida, miten sanotaan? No, annanhan minä. Siinä on Nunnukalle. Anna, noin. Anna, noin. Hyvä. Sano Anna. Anna. No, nyt sä sanoit Anna. Heti kun sä sanot Anna, niin sä saat. Noniin. Noin, ole hyvä. Nunulle ja sitten Fiida pyytää. Noin. Annanhan minä. Heti kun sä pyydät nätisti ja sanot Anna, niin minä annan. Noin. Sitten otetaan vielä yhdet. Siinä on Nunulle ja sitten Fiida pyytää. No ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Loppu. Ei oo muuta. Kiitos.